Ei vittu, taas niinku, no joo, ei mitään, en mä ala valittaa, mä oon vittu homo. Kohtalainen vai? Mulki on kohtalainen. Niin mullakin, mä mietin, mut se on mä, Esas, mietin, että mulla on kohtalainen on Esas hyvä. No hei, nää on Englanti Yhdysvallat. Mennäänkö mä pelaamaan nyt? Mennään vaan. Pelaan nyt tänään... Pienellä viivellä pelataan, mutta no. Oho, no niin! Täällä ollaan taas. Hyvä, että rumpu ei nähnyt tota... Okei. Okay. Mites no Remo näin. Toi... Remo ala tapahtuu. Demonstroidu. Hölli yhtä paljon kuin kissan potkaminen. oliks toi falsun? Ole. Ai että sieltä toinen drafti kuittaus. Ja siis vittu, mulla on oikeastaan niinku ehkä 2 päivää taas se Grossman. Hei Perttula, Perttula, arvaa mitä. Mulla tuo... Eilen mä kävin pelaamassa yhden draftipelin. No, niin. Se oli eka kierros, otin turpaa. Sitten menin tänään pelaamaan yhden draftipelin. Se oli eka kierros, otin turpaan. Turpaan. Sitten menin seuraavaan peliin. Turpaan. Otin turpaan. Juu. Ei niinku, ei jumalauta. Mä, siis, mut se drafti se on ihan erilaista kuin hutti, sen huomaa. Se peli se on ihan paskaa. Ei todellakaan ole. Se on oikeesti, siinä ei oo bullshittia. Se on mun mielestä, se ei, vaan tuntuu paremmalta. Munkin mielestä oli parempi. Se on 3-1. Moti. Turppi kiinni, kato. Hävisit tässä joo, no, kohtaa. Mä muten sut, mutta heippa. Ja noille ei vissiin lakaa lainkaan, koska mä hävin noi aloitukset, vaikka ei kuulu. Kato, mun pitäis mennä aina rummun luokse, ja sit se, mä otan aloituksen, ja sit annan se ohjaamme heti sille. Jälleen. Sada. Ei, ja sitoo. Oho. Pikkasen tuli kyllä viiveellä. Eikä Sada, sulla on edelleenkin se nimi Sadankos. Joo. Pistä vaikka uusi kuva maistori, jos olisi niinku... Pistä niin. Vaikka joka päivä uusi. Ja kuka tämä helvetti sanoo sitä paijahousulla, että mistä laskokseksi? Ei jumalauta, vaikka siinä pelissä on, niin ei se silti ole laskos. Noniin. Sadaan mikä ei se oli, kuka pelas mua vastaan ja mä hävisin sille. Ei sille ei... Se osaisi tehdä maaleja helvetin hyvin sillä paskolla tavalla, kun se olisi vanha-aikaisen pyykseen. Aika kaukaa tätä. Niin se on ihan ihmeelliset maalintekotavat, se hyötää nyt vanha-aikaisia koko ajan. Santeri, osaatko sä... Tee säkin muutama tommonen, mitä Sada teki. Juu, sun oma sensurointi. Ja Sada, mitä vittua? En mä tiedä. Mikä on Remo oma sensurointi? Santeri, sä olet hyvä imitoimaan sitä. Joo. Remo. En maalilla. Eikö, se on Remo Arssi. Niin. Onko sinun nimesi Remo Arssi? Älkää painako nappia, mulla olisi nyt tässä... No painakaa vaan. Minkä helvetin takia sun pitää pistää se nappi? Miksi sä vaan sanoa, että sulla on jotain muuta tekemistä nyt? Tässä nyt oli pointtina se imitointi susta. Se... Joo, Perttula koittaa muusta maalata mua. Ai, hauskaa. Niin Perttula voitais potkia tästä ryhmästä. Musta maala. Remo. Luitteko, kun Markku oli noussut kutosti vaariin, juu. Niin, ota ohjaan pöydältä ja ala pelaamaan tai kuistaa. Aha. Joo, se oli fart. Joo, otti ohjaimen ja voitti. Mikä vittu? Oliko se, eikö se meni maalivaihin piikkiin? Mikähän helvetin takia? Niinku, tää on näin, niinku, lakista ja niinku, vittu, kun ei voita aloituksia. Koska nää on jenkkejä. Sitten jättö. Lavapajaa. Oi. Mikä homo tuuletus. Karhaa. Ai että, rumpu. Remo Christian. Oliks toi se ääni, mitä mä luulin, että se oli? Ai mitä? Oliks toi vesipullo? Oli. Tai sullakin on. Oo. Oh. Se on kyllä miehen merkki, kun pelaa vesipullon kanssa. No miksei, mulla on aina jäljellä, mulla on, vaikka mä en pelais mennä siitä, jos mä tulen. Onneks Sada on homo. Vittu nousee aina niinku syke, kun toi Remo syöttää. Vähän raippaan ohjuri Remolta. Eiks se oo siellä? Noin. Joo. 35 sekuntia ennen pelin loppuu tappio. No voi vitun no niin, homo, niin, kun niin, mä oisin päässyt snaippaamaan. Ja sä et voita aloituksia, niin se vitakin. Joo, mut... Tässä on tietty, tää yksi tapa en voittaa aloituksiin. Ei tukkaan. Just. Joo, mä arvasin. Se afgaani, niin silti se voittaa. Oi! Vittu! Se oli siinä, me ei saa edes hyökkäystä aloitusta. Mä en ymmärrä, miksi niinku...
Esassa tulee näitä pelejä, kun ei voi voittaa aloituksia. Ei Hutissa tule noita bullshit aloituspelejä. Uuttamatoa koukkuu. Loma on nyt ohi. Tuleeko Jokke nyt pelaamaan? Joku kyllä näyttäis kaniittavan. Kaniittaako se? Haluuks Sara paljastaa, että mihin salaiseen paikkaan sillä on menoa? ECL-pelejä. Onks se sitä Esaliiga? Joo. Onks ne pakko olla 6v6? Oo. Oi. Juoksin taas rumpua karku. Joo, se on. No, mitä vittua, siinä meni mun syöttöpisteen saatana, kun piti kampi. Ei tästä tule edes maaliin. Homo. Toivottavasti ettei. Herrenko Ilone? Jes. Ei kanittanut. Santeri, kanitan nyt. Mitä vittua Jokke teki? Santeri on vähän niinku kummelista se äänitehosta mies. Tää oli aika hieno. Vittu mikä paskamaali. Sanoit, että se oli paskamaali. Aha, te ootte päästänyt maaliin vai? Ja tehnyt myös. Joo. Niin mä yritin mennä niinku ristiin siitä. Tai silleen. Noniin, paskamaali. Nää on niinku kaks paskamaalia tehtykin laineet. Niin on vissiin kaks lainetta. Ja se kirjoitetaan Risto. Laine. Ja siellä... Ehkä tuo menee sen päivän huonoimpaa. Älä... Sit et pistä vaan mitään, koska ne videot on muutenkin paskoja. Kai sulla on vielä kauhalla ollut tää. On, totta kai. Ei helvetti, kun kattoo niitä sun Google Maps-merkkejä siinä, kun sulla on ne isoimmilla ne pelaaja-ilmaisimet. Hei, jäähy! Se kamppas mut! Hyi! No onko se muuta vielä olemassa Skypeessä se HC-pyyntimiehet ryhmä? Oh. Ei, oh. Jette. Mä mietin kyllä sitä, että kaikilla meistä oli pleikkarin nelonen silloin joskus joulukuussa. Mut me oltiin silti Skypeessä. Se piti tehdä, ku ei kuulemma pystynyt käyttää. Niinku ei osannut. Ei, mutta me oltiin silleen muuten vaankin. Joo. Toi oli kyllä nyt ihan... Arsi! Älä nyt mulle te peltosia. Miten nyt se vaatii miljardeja toistoja, eiku? Häh? Haista sinä vittu. Jos sä olet vammainen. Mä oon saanut ihan se silleen, että pelaa alaspäin kans. Hyönoo. Onks sä menossa johonkin Johoni NHL 17 SM-karsintoihin? Tietty, sä voit mennä häpäseen sinne itses ja... Mä naurasin ja sulle ja... No sitähän mä voisin mennä, se nauratte mulle, se on aina kiva. Hyvä pakit. Teki lainet. Tässä ampua tollaset. Me muuten hävitään tää peli. Koska me johdetaan vielä. Ja on viimeinen minuutti. Me hävitään tää peli. Ja sit kun sä oot paska. Joo. Joo, me voitetaan tää peli. Me voitetaan tää peli. Eikä vähiten, siksi mä tein tästä maalin. Noniin, en tee. Markelee. Mojo. No hei. Mojo. Tässä on, kato, kun loma on alkanut, niin ei tuu, ei oo vaaraa siitä, että tulee joku huuta keskellä yötä, että loma on ohi. Nyt, kun se on vasta alkanut. Santeri. Seuraavaksi alat reiksituppia Snapissa. Juu. Eikö vituutakin kattoo niitä sen snappeja, kun se on helvetisti ruokaa, sit siellä on nälkä. Juu. Täällä on ihan komea halli kyllä. Ai Taylor. Hehe. Toi menee kyllä päivä huonoa osastolla.